No niin, rakkaat katsojat, tervetuloa Halloween-spesiaaliin, yhteen näistä monista, mitä me aiomme tehdä nyt tässä. Ja tänään puhutaan Crittersistä, sillä Arrow Video pisti ulos tämän Blu-ray-kokoelman joskus siinä, olisiko se ollut tämän vuoden alkukeväästä sitten näin. Ja tää tuli silloin ostettua, meitsi osti sen sieltä tarjousmyynnistä, ja jos nyt oikein muistan, tämän hinta oli joku 45 puntaa tai jotain semmoista. Eli Blu-raylla tosiaan löytyy kaikki nämä 4 ensimmäistä Critters-elokuvaa. Crittersehän on tehty sitten niinku suoraan johonkin suoratoistoon DVDlle, sitten pari muutakin leffaa. Joo, mutta olisiko niitä tosiaan 6 ollut yhteensä? En ole ihan varma. Joo, mutta tänään siis keskitymme vain ja ainoastaan näihin teatterielokuviin sitten, jotka on tehty sitten 86-90, 92. Joo, yes. Alright, mutta ensimmäisenä luonnollisesti 86 vuoden ensimmäinen Crittersi, ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Stephen Herekki. Hän on ohjasi seuraavaksi semmosen kuin Billy and Ted. Joo, eli Adventures. eikö se ole se onko se Excellent Adventures, se taisi olla se 2? Vai? Ei kun 1. Bocuse Journe. Joo. Joo, niin siis kumpi oli kumpi? Eikö se ole Billy and Ted's Excellent Adventure on se ensimmäinen? Joo, ja se on ohjattu itse asiassa suoraan tämän jälkeen, ja pitää muistaa, että tämä on Stephen Herekin ihan ihka ensimmäinen elokuva. Joo, kyllä. Ja siis niinku hei, come on, mä en ehpäile yhtään, etteikö siellä suurin osa ihmisistä siellä katsomassa, jotka on nähty tämä elokuva. Ja hei, mehän tehtiin tuossa viime syksynä jo video Japasen kanssa, kun oli Cinemadromessa oli se American Werewolf in London, ja sitten oli tää Crittersi esitettiin 35-milliseltä filmiltä. Se oli hieno ilta, niin silloin puhuttiin jo tästä ensimmäisestä, mutta mennään nyt nopeasti tää läpi sitten, kun tässä kuitenkin katsottiin tää uudestaan sitten tästä Blu-ray-boksilta sitten. Eli avaruudesta karkaa semmonen kasa karvaisia pikku mölliköitä karkaa tonne maalle. Niin. Ja sitten sieltä lähtee sitten palkkiometsästä perään, ja sitten siellä semmoisen pikkukylään ne sitten saapuu, ja se alkaa sitten terrorisoimaan sitä pikkukylää. Niin, oikeastaan tässä niinku tää ehkä enemmänkin keskittyy tämän perheen ympärille. Kyllä. Siinä, että siinä on se Brad, kun on se poika sitten, ja sillä on isä ja tytär, ja sitten on äitikin, ja äitiä esittää Dee Wallace, eli Dee Wallace Stone, joka siis on tämmönen kuuluisa 80-luvun mutsi, eli sehän oli just edellisessä elokuvassa, se oli tässä ET:ssä, se on mutsi, sitten Kujossa se on mutsi, ja mä oon ihan varma, että se on muissakin elokuvissa mutsi. Joo, kyllä. mä kattelin, sillä oli melkein 240 elokuvaa, ja mä väitän, että valtaosa hänen roolista on mutseja. Tää on hyvin samankaltainen tää lähtökohta, kun mietitään vaikka Night of the Creepsia. Niin. Siinähän mä oon ihan varma, että kun, siis hetkinen, Night of the Creeps on tullut samana vuonna. Että onko nämä tietoisia toisistaan nämä 2 elokuvaa? Mä en kyllä usko. Sattumalta on vaan tullut siinä, että niin on palkkiometsät lähtee maapallolle etsimään näitä. Ja tässä oli vielä sekin, että nämä palkkioetsivät metsästäjät, niin ne on semmoisia muotoja muuttavia olioita sitten. Eli tää yksi niistä omaksuu tämmöisen paikallisen rockitähden ulkomuodon, jolla on semmoinen hittibiisi Power of the Night. Joo, sitä esittää Terence Mann. Joo. Ja tää biisi kuullaan aika monta kertaa tässä elokuvassa kyllä. Eikä se on, which is nice, se on ihan hyvä biisi kyllä. On kyllä joo, ja se on itse asiassa ihan tätä leffaa varten vielä kirjoitettu, ja Terence Mann itse asiassa esittää sitä vielä. Joo. Ja sitten tää toinen palkkiometsästä, se vähän milloin minäkin aikana muuttuu. No siis se vaihtelee vittu koko ajan. Joo. Ja sitten tällä Bradilla on poika, tai sillä on kaveri nimeltä sitten se on se paikallinen idiootti, joka työskentelee siellä farmilla, vähän tykkää ottaa kuppia tällä, ja se uskoo alieneihin. Niin, ja sitten rakentelee ritsoja. Joo, kyllä. Mutta siis hyvin tämmöinen tosi tyypillinen asetelma tässä, ja mun mielestä tämä elokuva on siinä mielessä onnistunut, että tämä ottaa perinteiset ainekset. Mun mielestä se tekee hyvin tää. Kyllä. Tämä on ihan hyvin tehty elokuva, tämä on hyvin kuvattu, tämä on tällainen sopivasti tämmöisen pimeällä farmilla, ja tässä on aika paljon just tämmöisiä, voisi sanoa, että ottaa 50-luvun näistä monsterifilmistä vaikutteita. Niissä on aina asetelma on tämmöinen, että ollaan jossain maaseudulla ja sitten alieet laskeutuu näin. Niin, ja sitten mä aloin miettiä, nyt kun katsottiin uudestaan,
näitä Crittersejä näkyy yllättävän vähän. Joo. Että siis se on semmoinen mysteerinen koko ajan, että mitä tässä niinku on. Niinku, että ne tulee yllättäen esiin ja sitten sä vähän pelästyt tälleen näin. Joo, ja siis tässä rakennetaan semmoista tunnelmaa kyllä. Ja mä sanon, että tää on kyllä kauhukomedia, mutta tää ei ole sellainen heko-komedia. Ei oo, ei todella. Että nää huumori, mikä tässä tulee, huumori, mikä tässä on, niin se johtuu näistä tilanteista, kuinka absurdeja on, mutta tää ei yritä alleviivata tämmöisiä vitsejä. Niin, ja sitten nämä Crittersit kiroilee omalla kielellä. Niin, siellä, että se on silleen hauskaa. Ja sit, koskas tuli Gremlins? Gremlins on 84. Niin, eli vähän niinku sen menestyksen myötä niin studiot alkoi ettiin omaa semmoista pikkumöykkyä sitten, joka on vähän hauskaa sun muuta. Ja New Line Kinema sitten. Joo. Muitahan näitä on sitten, voisi sanoa Ghoulies, sitten on se toinen näitä Gremlins-kopiosarjoja. Ja sitten mikähän se oli, se Hobgoblins on se yksi sarja, missä kaikki on vähän tämmöisiä tai siis tämmöisiä käsinukkeja, jotka tekee ilkeyksiä, niin semmonen monsteri. Mutta siis selvästi tää oli vähän tämmönen 80-luvun tämmönen trendi sitten. Vähän kuin jos mietitään 70-luvulla saattoi olla Tappajahai, niin sitten tää oli 80-luvun juttu. Niin ja sit tää oli oikeastaan ainoa varteen otettava haastaja ihan oikeesti Gremlins. En mä äkkiä keksi. Muut oli ihan helvetin perseestä, mutta tää oli oikeesti siis, tää oli todella mun mielestä onnistunut. Tää oli ihan soundtrackia myöten kuvasta ja tää näyttää ihan saatana hienolta. Tää on kasarielokuva ja sitten mitä mä tykkään tästä vielä eniten, niin tässä näet, että tässä on pieni budjetti ja ne käyttää sen todella tehokkaasti hyödykseen. Että, Joo. Ihan samaa mieltä ja kyllä me varmaan voidaan tästä antaa jo arvosanat, koska jos haluat vielä enemmän lisätietoja, niin hei, käy kattoon sen. Niin, se edellinen video. Kyllä mä en muista mitä mä siinä edellisessä videossa annoin. Silloin me tosiaan nähtiin se elokuvateatteri filmiprintti. Mä annan 3,5 tähteä. Mä annan vahvat 3,5 tähteä kanssa. Ja sitten tässä kuitenkin pitää muistaa, että on olemassa Gremlinsit sun muuta ja tää on vääjäämättä tuo tämän väkisinkin mieleen. Ja mitä se on muuta? No, toinen asia on se, että mä oon tän niin vitun monta kertaa. Joo, tää on nähty, tässähän mulla on tää vanha VHS, niin tää on just semmonen leffa, mikä tuli silloin killinä katsottua tosi monta kertaa kyllä. Itse mä vähän ihmettelen, kun tää on mun mielestä tää klassinen kansi tää, niin sitä ei oo missään tässä tää käy päälle tää boksi. Niin. Mutta tässä boksissa tosiaan ei oo mitään tästä kannesta, eli vaikka täällä on kuitenkin, täällähän on julistekin kyllä sisällä tästä, mutta siinä on meillä vaan tää vaihtoehtoinen taide, tämä, mikä on mun mielestä vähän vaisumpi. Ei tässä mitään. Tossa, et sä saa mitään selvää tosta, ei tossa vihjetä mitään. No tässä on sitten taas semmonen piirros. Uusi taide, no ei se nyt huono ole, mutta mä olisin tykännyt kyllä tosta taiteesta sitten. Se alkuperäinen kansi on niin legendaarinen. Joo, se olisi mun mielestä kun se olisi kuulunut kyllä, tästä kyllä Arroville vähän ehkä miinusta vähän tulee nyt tästä. Joo, lievästi miinusta siitä, mutta ei ole kansiin katsomista elokuvan laatua ja Critters 2 pari vuotta myöhemmin sitten tuli ja ohjauksestahan vastasi sitten toi Mick Garris. Joo, hän on minulle aina ollut tää herra Sleepwalkers. Kyllä, sama juttu. Ja Mick Garris hän tunnetaan kyllä paljon siitäkin, että se on tehnyt paljon näitä Stephen Kingin näitä tämmöisiä niin, TV näitä minisarjoja. Hän teki sen Tukikohdan ja sitten ton Shining. Joo, ja sitten oli siellä paljon muutenkin. On varmasti. Bullet in the Stormia, mitä kaikkea siinä oli. Että on varmasti paljon. Joo, ja sitten TV-leffoja. Ja tässä leffassa tämä meidän edelliselokuvan sankari, tämä Brad Poju, niin palaa sitten tänne samaan kaupunkiin. Mä en muista mikä sen paikan nimi oli. Se oli joku kaksosanainen nimi, mutta kuitenkin palaa kotikonnuille, missä hän on vähän tämmöinen julkis, koska se on voittanut nämä Crittersit. Ja ilmeisesti ihmiset tuntee, että vittu, tää oli oikeasti alien ja se on paikalla tällä. No, se palaa sinne sitten ja kuten voisi ehkä arvata myös nimestäkin, niin Crittersit myös palaavat sinne sitten sattuneesta syystä kyllä. Ykkönenhän sinne alun alkaen ykkösessä ei pitänyt olla semmoista loppua, missä se päättyy silloin, että löytyy ne munat sieltä. Se lisättiin vasta myöhemmin, kun huomattiin, että se menestyy tämä elokuva.
niin haluttiin rakentaa jatko-osaa, niin sinne tehtiin uusi kohtaus. Niin 2 sitten selittyy sillä, että ne munat sieltä sitten on löytynyt sieltä kylästä ja sitten niitä munia alkaa löytyä sieltä täältä. Niin vähän kummallisesti ne on mukaan niinku säilynyt siellä jossain niinku hylätyssä vajassa näin kauan. Sitten se yksi äijä löytää ne ja päättää myydä niitä. Ja sitten se on paikallinen mummeli, niillä on joku kirkon joku ihme hyväntekeväisyystapahtuma pääsiäisenä. Niin päättää ne ostaa, että niinku lapset saa niistä hyviä munia ja tällainen. Joo. Ja jostain kumman syystä tässä ei nähdä enää niinku tätä Bradin perhettä sitten. Toi Devalla se Stone puuttuu kokonaan tästä ja sitten mikä se oli Billy Greenbush, joka näytteli sitä iskeä. Ja sitten se siskokin puuttuu tästä. Tässä ei ole alkuperäisiä näyttelijöitä kuin 3. Ei ole, joo, niin Mutta joo, tämähän on, silloin taidettiin siinä edellisessä videossa sanoa, että niin kun olisi hauska nähdä se 2, kun muistin, että se 2 on niin kuin ihan yhtä hyvä kuin toi 1, mutta en mä ihan tiedä, nyt kun nämä katteli perään, niin siinä missä 1 ei ole mun mielestä niin selvästi komediallinen, niin tää mun mielestä 2 on ihan selvästi komedia. Siis nyt on niinku Gremlinsit nähty siis todella tarkkaan. Mennään ihan musiikkeja myöten. Ja sitten tommosia ihme törmäilyjä. Ja sitten vielä niinku tää, mikä on mun mielestä tosi anteeksi antamaton, jos joku törmää jokin Joo. Semmoinen niinku komediallinen sarjakuvamainen humoristi ääni, niin ei näin. Kun se oli mun mielestä mikä tekee 1 tosi hyvän on se, kun se ei tarvi alleviivata näitä juttuja. Sitten se on mystinen. Ja lisäksi tää vittu suurimmaksi osa sijoittuu päivänsä aikaa. Että tuossa valmistaudutaan siihen pääsiäiseen käytännössä puolet elokuvasta. Että. Ja sitten myöskin niinku, tää on hirveän tämmönen niinku, en mä tiedä, sarjakuvamaisen värinen, tämmöisiä pastellisävyjä ja tällainen näin. Mutta tässä on kyllä yksi ylivertainen asia kyllä verrattuna 1. Meinaan nämä Crittersit on sitten todella hyvin tehty. Siis niiden toiminta, siis tässä näkee, että nyt on panostettu siihen, miten nämä toimii. Tässä nämä oikeasti nämä on ketteriä, nämä on vähän jopa pelottavia ja sitten etenkin se koirakohtaus siinä heti alussa, kun ne nousee sieltä koiran takaa ylös tällainen näin. Helvetin hienosti oli tehty. Plus, että niin on semmoisia uusia ominaisuuksia tässä, että niin kun edellisessä osassa me nähtiin, että ne menee palloksi ja niin menee sekä kovaa ja ampuu näitä nuolia päästä ja sitten tietysti puree kuin perkeleet, mutta tässähän on vielä uusi ominaisuus, että ne osaa sillä yhdistäytyä. Joo, ja tulee semmoinen superpallo. Joo, super Critters-pallo kyllä tällä. Mutta minä en ollut sanomassa tätä Crittersia, vaan mun mielestä yksi ylivertainen ominaisuus on tämä palkkio metsästä ja ulkoavaruudesta, joka sitten, kuten edellisessä osassa, niin omaksuu uuden ulkonäön, mutta tässä se ottaa sitten Playboy-lehdestä uuden ulkonäön ja siinä näkyy, kun se muuttuu, niin se on ihan alastit siinä, kun kyllä tällainen joku Playboy-pupu niin kuin puolelta jotain X. Eli tissejä näkyy tässä. Joo, kyllä. Ja muutenkin tää tuntuu vähän tätä niin kuin Stephen King-mäiseltä tämmöiseltä niin kuin omina piirakan tuoksuinen amerikaana. Niin siis tää on niin kuin musiikkeja, värejä ja näitä hahmoja myöten niin kuin tosi tämmönen Stephen King-mäinen niin kuin maailma. Ja mä uskon, että Mick Harris vittu rakastaa yli kaikkea mitä Stephen King tekee kyllä. Ja se on viljellyt sitä tässä omassa musta tuntuu, että ne vittu ristirunkkaa toisiaan tosi paljon. Meidän ihan samoin tekee Stephen King hänen ohjaustöilleen. Oi, ihan parasta. Niin, vittu vapi se Kubrick nyt tulee vittu kärri. Niin just, että Kubrick teki niin vitun paskan versio mun Shiningista, mutta Mick Garrisin versio, oi jumalauta se on hyvä kyllä. Joo, siis mä en ole nähnyt, mutta niin mä oon ymmärtänyt, että se ei ole kauhean hyvä. Joo, mä en kanssa. Mutta mitäs sille voi? Mä muutenkin noi Garrisin mini-tv-sarjat ei ole ihan niitä mun lempijuttuja. Joo, ei. Ne on pitkiä kuin nälkävuosi. Oikeesti Sleepwalkers on melkein 5 tähden elokuva, niin jotenkin tuntuu vaan. Se mikä oli positiivista nyt 1, 2 ja Critters 3:kin katsottiin tänä päivänä, niin nämä on kaikki tosi lyhyitä elokuvia. Eli Critters 1 taisi olla näistä pisin 85 minuuttia ja sitten nämä niinku lyhenee vaan. Ja vielä, no puhutaan 3 vielä lisää, mutta siis tää oli tosi kompaktin pituinen ja siis vaikka nyt mä vähän ehkä valitin siitä, niin ei tän pitkältä tosiaankaan tuntunut. Tässä aika menee tosi rattosasti kyllä tämän elokuvan parissa. Ja sitten onhan tässä nyt ihan hassuja kohtaus, kun se menee se puku päällä ja ne hyppää sen sepaluksesta sisään. Mä annan tommosen heikko 3. Mä en halua antaa
vähempää, koska tää oli kuitenkin siis oikeesti, noi Crittersit oli tosi hienosti tehty. Siis se oli niinku, nää oli valovuoden paremmin tehty kuin ykkösessä. Eli tuossa oli keskitytty tosi paljon siihen Crittersin, niinku, että miltä ne näyttää, miten ne elää ja tällaista. Me annan Solidi 3, tää oli ihan viihdyttävää. Tälle pituudelle ihan sopiva elokuva, tiedätkö? Että ei tää nyt todellakaan mikään, niinku, eikä kyllä ensimmäinenkään ole mikään klassikkoelokuva, siis niinku ihan ok molemmat, mutta niinku, kyllä tää oli selvästi mun kirjoissa ainakin heikompi sitten. Kyllä. Oli kyllä. Mutta siis mulla on katsottu oikeesti 3 Critters-elokuvaa tänään tässä samalla istumalla sitten, niin siis tää on aikamoinen suoritus, että don't try this at home, kids. Mutta Critters 3 sitten, jonka ohjasi naisohjaaja. Teresa Peterson. Niin, ei kun Christine Peterson sitten, ja tässähän... Hei, Christine Peterson on ohjannut myöhemmin niinkin loistava elokuvan kuin Kickboxer 5. Niinkin loistava elokuva. Hei, lähdetään siitä liikkeelle, että meillä isoilla näyttelijöillä on aina joku rooli, mistä aloitetaan. Kevin Baconi, Friday 13, Johnny Depp, Nightmare on Elm Street. Ja meillä Leonardo DiCapriolla on totta kai Critters 3. Joo, siis miehen ensimmäinen elokuva, oli tehnyt TV-hommia, sarjahommia ja näin, mutta mainoksia. Ensimmäinen semmoinen teatterielokuva sitten, että kuvitellaanpa sitä, että niinku tosiaan 6 vuotta myöhemmin äijä on Titanicissa, että niinku aikamoinen tiedätkö, arvon nousu sitten niinku, kyllä joo. Mutta hei, tässä on joo, mulla on tää kaikki samanlaisia. Joo, tässä sama tuoksuisia kyllä. On VHS löytyy siitä ja nyt katsottiin tää. Mun täytyy sanoa, että mä en ollut varmaan nähnyt ainakaan. En mä tiedä, mulla on varmaan jossain se vanha DVD. Silloin mä oon kattonut ja mä olin sitä mieltä, että tää oli kyllä kiistatta paskin Crittersi. Ja nyt kun katsottiin tää uudestaan, niin kyllä tää on kiistatta paskin Critters. No 4 me ei ole vielä katsottu. Mutta kyllä mä veikkaan, että se on parempi, koska tää on kiistatta paskin Critters. Siis tää oli ihan vitu huono. Eli alkaa siitä, kun se on semmoinen perhe. On poika ja tytär ja sitten isä. Ja isä tekee jotain tämmöistä keikkatyötä ja tällä. Ja sanoo, että äitä, mun täytyy lähteä niinku työmatkalle taas tässä. Että no pysähdytään tähän niinku leirintäalueelle sitten ja yllättäen tää veton... Se on se alue, missä nämä kakkostapahtumat on. Joo, sitten yllättäen niiden auton pohja onkin täynnä näitä Critters-munia ja tällä. Missä me jotain tässä? En mä tiedä. Sitten se on se Alien Hunterikin, tai se ykkösosan se idiootti, mikä lähti niiden mukaan, niin on siellä yhtäkkiä hyppää maan alta. Että se oli varmaan maan alla kaivautunut etsiin näitä munia tällä. Hei, tää on niin paljon reikiä täynnä, että mä en edes muista. Jatka juontavaa. Joo, sitten nämä päätyy tää perhe sitten semmoiseen vuokrataloon sitten, missä asuu joukko erilainen porukka. Ja sattumalta siellä sitten leirintäalueella ne tapas sitten tämmöisen äijän ja hänen poikansa, jota esittää Leonardo DiCaprio. Ja se äijä oli sitten tää vuokranantaja sinne. Ja joku vitun bullshit juttu, että se halusi niinku häätää sinne, niinku käyttäen vähän tämmöisiä epärehellisiä keinoja, sit kun se on se semmoinen scumbag vuokranantaja, se italiano äijä, niin se halusi savustaa ulos siitä sitten. Ihan hevon paskaa, niinku, miten tää liittyy yhtään mitenkään mihinkään. Niinku. Sitten loppuelokuva onkin sitä sitten, että totta kai ne munat kuoriutuu siellä sitten siellä kerrostalossa ja on siellä parissa asunnossa sitten ja välttelee Crittersia ja siellä me sitten pyöritään melkein puoli tuntia. Kato, kun tässä ensimmäisen Crittersit taisi tulla esiin 40 minuutin kohdalla. 25 minuuttia meni, että ei tapahtunut mitään. Me vielä katsottiin ja oltiin, että ei vittu, täällä ei ole vieläkään näkynyt mitään. Ei tässä tapahtunut mitään ja siis niin näkee sillä, että okei, tämä ja Critters 4 ne on tehty samaan aikaan, siis sellainen peräkanaa ja mä sen verran lunttasin tosta, niin 2,5 miljoonaa oli näiden yhteisbudjetti, eli se on varmaankin paljon halvempia ollut sitten nämä elokuvat kuin nämä edelliset elokuvat ja sen kyllä todellakin huomaa. Sen kyllä huomaa, etenkin tästä, koska tässä on niinkin halpoja juttuja, tiiäksä, että
Musta tuntuu, että ne on pyörinyt siinä samassa asunnossa. On laittanut vaan valot pois ja laittanut sulle punaisen soidun käteen sulle, niin sitten se näyttää punaiselta ja eri kämpältä. Joo, sitten ollaan siellä kellarissa ja sitten ollaan jossain ullakolla. Niin. That's it. Niin, tää on tosi vauhdikas elokuva. Ja tässä on ihan vitusti puhetta. Aina kun kaikki puhuu. Ja siis niin semmoista, että mä ei kiinnosta. Niin, mä ei niin yhtään kiinnosta. Niin, näyttelijät on ihan paskoja. En mä tiedä. Mun mielestä DiCaprio vetää ihan hyvin. Mutta se on aika pieni rooli. Niin ja sitten se paksu mamma. Se oli musta ihan hauska. Niin ja sitten se perheen tytär oli kanssa ihan ok. Mutta niin kuin ihan tämmöistä diipadaapaa, niin kuin vittu, ei todellakaan vittu. Siis niin kuin oikeasti, jos joku sanoo, että niin kuin, tämä oli tosi kiinnostavaa, mä ajattelin, okei, hei, please, selitä mikä tässä oli kiinnostavaa. Mulla ei ainakaan kiinnostanut kauan. Niin ja sitten tääkin ärsytti, että otettiin todella paljon takapakkia näissä Crittersien toiminnassa. Nämä näytti siis todella, siis varmaan paskimmalta Crittersilta tähän mennessä. Joo, siis ne näkee ihan selvästi, että ne on käsinukkeja. Musta tuntuu, että näillä on ollut joku 3 tai 4 erilaista niitä Critters-nukkeja. Niitä kuvataan koko ajan siinä edestakaisin. Vähän niin kuin vaihdellaan kuvakulmata. Yritetään saada näyttää, että se olisi enemmänkin niitä, mutta tämä ei huijaa kyllä ketään. Kyllä tää. No, sitten lopussa se Bounty Hunter-äijäkin avaruudessa saapuu paikalle ja sitten vähän ammuskellaan ja näin. Ja vittu tää filmi vielä loppuun, saatana. Se tulee semmonen niin kuin 5 minuutin lopputeksti, mikä on vähän niin kuin traileri sitten tälle 4-osalle sitten, että lupaa tosi jännittävää jo loppua, että siis ei saakeli, ei saa. Ja siis tää oli näistä kaikista lyhyin, että tää oli 84 minuuttia, tosiaan se lopputekstit meni ainakin 5 minuuttia pyöri siinä, niin eli Tuossa oli tasan 1 korekohtaus. Niin, joo. Siis ja se oli oikeasti hyvä se korekohtaus, mutta sen jälkeen sitten ei mitään. Ne oli varmaan, että okei, mulla on 1 kohtaus purkissa, niin eiköhän se riitä tässä. Joo, sitten siis vaikka tää on lyhyin näistä, niin kyllä tää jumalauta tuntui pitkältä. Oli. Tosin meillä ehkä nyt voi vähän olla sekin miinusta nyt, että me katsottiin nämä oikeasti putkeen. Se saattaa kyllä vaikuttaa siihen, että niinku jaksaa. En nyt vittu tiedä. Jos mä aloin niinku järjellä miettiä, mä joutuisin tän uudestaan katsoa vaikka viikon kuluttua. No joo. En mä saa silti enemmän millään. Joo, okei, ymmärrän niin kuin ei saatana, ei se ainakaan helpottanut tätä. No onneksi, kato, kärsittiin nyt tää pois niin, alta, niin ei tarvitse. Joo, ei saatana. Vittu, tää on niille, jotka niin kuin haluaa kuriositeettina nähdä niin kuin DiCaprion ekan elokuvan, niin mä voin sen verran suositella sitä, että niin kuin, jos se kiinnostaa niin paljon. Tässä DiCaprio on kyllä aika killi kyllä. No, se on tosi pieni. Niin. Mutta niin kuin absoluuttisesti mitään muuta syytä katsoa tämä. Ei pitäisi kenelläkään olla kyllä. No, mä annan tällä todella heikot 1 tähteä, koska tässä oli alkutekstit ja lopputekstit. Muutaman keksi. 1 vitun tähti, ei vittu tippaakaan enempää. Niin kuin, ei millään ei pysty kyllä, että niin kuin, välttäkää kuin ruttua. Kyllä tää oli kyllä varmaan heikoin meidän, mitä yhdessä katsottu. Saattaa hyvinkin olla. Tähän väliin niin voisin muutaman sanan sanoa tästä boksista, eli tässähän oli justiin noi kaikki on julisteet ja noi, ja sitten täällä on tämmönen vihkonen, missä on sitten kaikkea, onko tässä 4-5 esseitä sitten Crittersien tekemisestä tällä Riovin tyyliin, en ole tätä vihkoa lukenut, mutta sen verran nyt tässä oli me ei nyt ihan putkeen näitä katsottu, niin oli tässä pari päivää aikaa, niin tuossa taustalla pyörittelin kaikki nämä dokumentit, niin näissä kaikissa on niinku tämmönen 1 ja 2 on vähän reilu tunnin dokumentit Crittersin tekemisestä ja sitten nämä on 20 minuutin nämä jatko-osien dokumentit. Siinä on kaikkea hauskaa nippelitietoa kyllä tästä sarjasta sitten ja näin kuin tuotantotaustoista jne, että se on aina semmoista. Joo, tällä on kyllä mielenkiintoinen tausta tällä Terence Mannilla. Joo, eli Broadway-musikaali esiintyjä ja niin kuin laulaja ennen kaikkea. Ja sitten se oli tehnyt sen Power of the Night. Se sanoi, että kyllä mä nyt yhden heavy biisinkin voi heittää tähän. Ja aika hyvän se onnistui tekee. Siis ei se mikään niinku heavy äijä ollut. Joo, ja ei semmoista niinku iskevää biisiä. Siis se jää päähän nimenomaan pyöriin ja se ei ole ihan niitä helpompia juttuja. Joo.
Kyllä, mutta nyt sitten vielä viimeiseksi niin mennään kuka kättesina kertaa, eli Critters 4 sitten, joka tehtiin tosiaan samaan aikaan Critters 3 kanssa sitten, ja niin kuin varmaan aikaisemmin puhuttiin, niin 2,5 miljoonan budjetilla nämä kaksi tehtiin sitten, niin kun kuvattiin oikeastaan samassa studiotilassa sitten, että kun ne purkinoi 3 lavasteet, niin sitten ne alkoi samaan paikkaan rakentaa näitä, sitten tätä avaruusalossettiä. Ja tämähän on vähän niin kuin tämmöinen klisee se, että tiedätkö, kun on joku tämmöinen kauhufranchise, niin sitten se pitää jossain vaiheessa lähteä avaruuteen. Ja niin teki Crittersikin. Eli meillä on Jason, joka lähti avaruuteen, Hellraiseri, sitten toi mikä se on sen menninkäinen? Leprechauni lähti avaruuteen. Ja nyt sitten Crittersit. Joo, Crittersit avaruudessa, ja siinä vaiheessa voi jo vähän ajatella, että onko tässä ideat vähän jo lopussa. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tämä oli kyllä ihan vitusti parempi kuin toi kolmososa. Siis tämähän jatkuu suoraan siitä, mihin 3 päättyy. Itse asiassa siinä 3 lopputekstien aikana jo aloitetaan jo 4. Niin, eli on se niin kuin johdanto, alkujohdanto, miten tämä alkaa. Eli tämä Charlie, mikä on siis kaikissa Crittersissä nähty, niin se saa viestin sieltä niin kuin jostain palkkamurhaajien planeetalta, että sun pitää heittää nämä Critters-munat, mikä on viimeisiä, niin tämmöiseen kapseliin. Ja Charlie, kun on semmoinen typerä niin kuin mokailija, niin se itsekin jää sinne kapseliin. Ja kapseli lähtee avaruuteen. Ja 50 vuotta myöhemmin sitten vuonna 2045, niin joku tämmönen vähän niin kuin Alienin tyyppinen niin kuin tämmönen Trackers in Space porukka, niin löytää sen kapselin ja sieltähän löytyy syväjäädytetty Charlie ja pääsee hölmöilemään sitten sen niin kuin seuraavallakin vuosisadalla sitten ja myöskin sitten näitä Critters-munia. Kyllä, ja eihän siinä aikaa mene, kun ne munat sitten haluaa myöskin kuoriutua sieltä ja sitten onkin helvetti valloillaan tuolla avaruusaluksella. Eli varmaankin kaikki voivat tästä päätellä tätä. Kyseessä on siis Alien-klooni, missä mennään avaruusaluksen käytävillä ja milloin mitäkin jahdataan näitä Crittersia tällä ja niin. Joo, niin ja sitten sellainen, ne tekee jotain tieteellisiä kokeita siellä ja Crittersikin on niin älykkäitä, että tajuaa alkaa pumppaa itseänsä kaiken maailman tieteellisiä aineita, että niistä tulee isompia ja vahvempia. Se olisi ehkä semmoinen aihe, mikä olisi ehkä enemmänkin voinut tässä tutkia. Meidän tämä on muuten niin kuin tosi basic, tiedätkö, niin kuin avaruusyrkkijahti kyllä, että niin kuin varmasti kaikki on nähnyt parempiakin kyllä. Mutta mikä tekee tästä elokuvasta tosi erikoisen on semmoinen näin, että tässä elokuvassa näyttelee 2 Oscar-ehdokasta, Brad Dourif ja Angela Bassett. Joo, siis, mutta okei, Brad Dourif varmaan on aika ymmärrettävää, kun Brad Dourif on kyllä niin yksilöisiili käänpesän jälkeen niin tänne, vähän valunut tänne B-kastiin, että sehän on ollut vaikka kuinka monessa, muun muassa Child's Playn äänenä ja itse asiassa oli siinä alussa se Rosvokin siinä sitten. Kyllä. Ja vaikka kuin monessa, mulle tulee Body Parts mieleen ja Alien 4 tällä, mutta siis se on yleensä semmoinen äijä, mikä on yleensä sen niin kuin, minuutin 2. Ja sitten se, että saadaan se nimi siihen. Death Machine oli se yksi. Mutta täysin kummallista, että Angela Bassett on tässä. Se oli kyllä todella erikoista, koska vuotta aikaisemmin hän kuitenkin näytteli muun muassa Boys in the Hoodissa. Ja sitten samana vuonna muun muassa Innocent Bloodissa. Ja mikäs me vielä siltä katsottiin. Ja seuraavana vuonna hän tuli... Tina Turner tuli sitten seuraavana vuonna, mistä sitten napsahti isosti Oscar-ehdokkuuskin. Eli What's Love Got to Do? Joo. Että niinku tuntuu todella outoa, että mitä vittua, että se tekee siinä välissä. Joo, siis se mitä mä katsoin näitä dokumentteja, niin ei todellakaan ollut kyllä Angela Bassettin haastattelua. Niin Malcolm X:ssä hän oli myös. Niin, Malcolm X. Mutta siis ei ollut tässä niinku boksilla mukana haastattelussa ja ne muut tyypit sanoo, että joo, että siis oli tosi mukava työskennellä hänen kanssaan, mutta ei kyllä ollut mitään semmoista puhetta siis siitä, että niinku kukaan olisi kummaksunut sitä. Mutta niinku, kyllä täytyy sanoa, että kyllähän se niinku tekee Boys in the Hood, niin onhan se aika alussa sen ura
uralla, tiedätkö, että ei ole vielä välttämättä, vaikka on ollut yksi tämmöinen, niin ei se, saattahan se olla, että tiedätkö, kun Boys in the Hood on tullut vasta elokuvateatteriin, se on ollut lupautunut jo meneen tähän, niin tiedätkö, että varmaan työ kun työ on kelvannut silloin. Ja New Line Kinemallähän se on muitakin tehnyt, että oliko se Brooklynin vampyyri, oli New Line Kinema? Eipä, mä en kyllä muista kyllä, mutta voi olla, että siis olihan se New Line Cinemahän oli aika iso firma tohon aikaan, että siis puhutaan kuitenkin vielä aikaa ennen kuin tuli Lord of the Rings, mutta olihan Freddy Kruegerit tehty kaikkia tossa jo tai no ainakin 6 ensimmäistä. Ja Jasoni 9. Ei tän ole ihan vielä ole tullut. Tuliko muuten Jasoni sit pari vuotta ton jälkeen, sitten, kun Jason Goes to Hell siis. Joo, mutta kiva nähdä, mistä toi lafka on lähtenyt sille liikkeelle. Että... Joo, voi sanoa, että Freddy Krueger niin teki sen. Sehän on se dokumentti, se House That Freddy Built, niin on se New Line Cineman tarina. Mutta joo, siis hyvin tyypillinen Alienin jahtauselokuva. Täytyy kyllä sanoa, että siis lavasteet tässä oli ihan jees. Tehosteet oli, no, aika paskoja, siis nämä avaruustehosteet, niin aika paskoja. Mutta niin kuin, kyllä tässä niin kuin, aika meni huomattavasti nopeammin kuin tuossa Critters 3. Niin, ja sitten mä voin sanoa, että tässä ei ollut oikeasti yhtään paskaa näyttelysuoritetta. Ainoastaan se jätkä oli se pääosa ja sitten se nuori jätkä oli vähän niin kuin, mun mielestä ehkä se turhin hahmo niin kuin kaikista niin näistä. Ehkä vähän sellainen, tiedätkö, että vähän out of place, että mitä vittua se tekee tuollaisella avaruusaluksella. Se on sellainen 90-luvun jätkä, niin mitä se tekee tuollaisella avaruusaluksella. Ja se täytyy myös mainita, että tämä on ehkä paljon synkempi kuin toi, siis kiistatta synkempi kuin toi 3, kiistatta synkempi kuin 2. Että niin kuin tässä aika vähän oli tämmöistä niin varsinaista niin huumoria kyllä. Joo, semmoista kyllä ei tainnut olla oikeastaan yhtään. Me sanotaan näin, että taas se hauskuus otettiin irti näistä itse karvapalleroista sitten, jotka sitten taas kohelsi menemään siellä ja ne niin kuin oli niitä hassuja. Ehkä just sen verran, mitä ne pitää tämmöistä, mutta niin kuin, ei ollut mitään bojojojoin ääniä tai mitään. Okei, loppumusiikki oli kyllä tosi kummallisen semmoinen niin kuin tivolimusiikki tai semmoinen. En mä tajua, miksi se on valittu. Mutta muutenkin siis mä tykkäsin taas, että tässä oli Crittersit hienosti tehty. Niissä oli ne oli kaikki oman näköisensä, käyttäytyi omalla tavalla. Ja sitten niin kuin ne kuitenkin näytettiin myöskin, että ne oli ihan semmoisia tosi pieniä palleroita ja sitten niistä kasvoi isoja, että mitä niistä, kun siltä yhdeltä lähti tukka, kun se oli tosi pieni. Ja sitten siinä oli lopussakin, sillä oli vielä se spedetukka siinä. Että se oli niin kuin ihan loppuun asti semmoinen hassu. Joo, niin, siis on sitä parempiakin nähty, mutta on sitä huonompiakin nähty. Kyllä. Että niin on, kyllä sanotaan, mä annan tälle nytten että siis okei, jos tämän katsoisi niin ihan kaikki putkeen, niin taas varmasti 2,5 tähteä tähän loppuun, mutta niin kuin, mä annan 2 tähteä, että niin on, joo. Mä annan 2,5 tähteä, heikko sellaiset näin, koska mä oikeasti viihdyin tämän kanssa. Ja sitten kun tää oli tosiaan semmoinen, että oli vähän hämmentävä, kun toi 3 oli niinku paska. Että siinä oli kaikki niinku todella niinku huonosti tehty näyttelyä myöten, ihan kaikki. Niin tässä sulle lyötiin yhtäkkiä eteen A-luokan näyttelyä. Että niin kuin, koska siis kyllä minä uskoin, mitä siellä tapahtui. Näytteli oikeasti kaikki tosi hyvin. Että niin kuin se ei ollut silleen, että se jotenkin tuntuu oudolta, että tämän tyylisessä leffassa on oikeasti 2 ton koko luokan näyttelijää. Ja sitten se toimii ja sitten lavastus se toimi hienosti. Ja mun mielestä tuossa oli hyvä musiikkikin. Tuossa oli semmoinen bluesmäinen meininki. Niin ja tunnelma on ihan sopivat, paitsi se loppu. Niin joo, se ei sopinut siihen yhtään. Mutta joo, okei, 2,5 ja 2 multa. Mutta hei, kerro mitä sä oot mieltä Crittersistä. Kirjoita se tonne alas ja me aletaan seuraavaksi katsomaan Halloweenin aikaan sitten tämmöistä boksia sitten, että franchisessa pysytään ja siinä Brad Dourifissakin pysytään vielä, että pysyhän kanavalla.